Kommunismi syntyi ensimmäisen maailmansodan aikana. Sveitsissä Deda merkitsi vanhan tuhoamista. Paluuta lapsen asteelle. Liike suhtautui kyynisesti rationaaliseen järkeen ja korosti epäloogisuutta, tarkoituksettomuutta ja sattuman asemaa sekä inspiraation ja alitajunnan merkitystä. Tavoitteena on shokkivaikutus, joka saavutetaan esimerkiksi käyttämällä mielivaltaisia sanoja, Sanaleikkeja. sekä rytmillisiä ääniyhdistelmiä. Dadaistille kaikki ihmisten tekemä oli taidetta. Liike sulautui 1920-luvulla surrealismiin. Oi perkele! Saatana! Ei tästä tule helvetti mitään tästä elämästä! Ei yhtään mitään tuu! Ei saatana yhtään mitään! Ei mitään tuu! Ei tuu mitään! Tiedät sä, Juippi, että elämä on ihmeellistä. Kerran sä patsastelet parrasvaloissa ja sun nimi on kaikkien huulilla. Sitten tapahtui jotain, mikä voi muuttaa sun elämässä täysin. Kerran mäkin olin kaikkien rakastama ja tuntema kaukirjailija. Kunnes eräänä päivänä oloni muuttui täysin. Kirjoitin laiturilla menestyskirjalleni jatko-osaa ja pam, päässäni ikään kuin naksahti. En tuntenut itseäni lainkaan velvolliseksi kirjoittamaan kirjaa, vaan minua alkoi lapsettaa vallan mahdottomasti. Minä tulin, enkä tuli vaan. Mulla kaiva loppuni. Kulla putti. Ei tuli vaan. Siinä oli. Joskus elämässä tulee vaan semmonen hetki, että ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin hypätä järveen ja heittää kaikki entinen menemään. Sitten tämmönen uusi juttu kuin epäloogisuus. Se viimeistään pisti mun pään sekaisin. Siinä mukana tuli inspiraatio ja kaikki muu, mitkä oli mulle jo entuudestaan tuttuja. Ne oli varmaan ainoat asiat, joilla mä pystyn just säilyttämään mun yhteyden tosimaan. And I won't forget you.